No niin, uuden maailman käännös, osa 6, käännösteknisiä ratkaisuja. Nyt on sitten Matteus 27 lukuja, jakeet 52 ja 53 tässä käsittelyssä. Nämä jakeethan kuuluu, luettaisiko se nyt vaikka tämän uuden maailman käännöksen mukaan, tämän uusimman 2018. Haudat avautuivat ja monta pois nukkuneiden pyhien ruumista nousi ylös, ja ne tulivat monien ihmisten näkyviin. Suluissa mainitaan, sen jälkeen kun hänet oli herätetty kuolleista, haudoilta lähteneitä ihmisiä meni pyhään kaupunkiin. Näin mainitsee siis tämä uusin tarkistetuimmista tarkin laitos. Mutta sanatarkka käännös kreikasta, Nestle 1904 ja sama tämä Westcott ja Hortin 1881 kreikankielinen käännös, jotka ovat identtisiä keskenään, tämä Nestle ja Westcott ja Hortin. Mainitsee kirjaimellisesti näistä kahdesta jakeesta näin. And the tombs were opened, and many bodies of the having fallen asleep saints arose, and having gone forth out of the tombs after the resurrection of him, they entered into the holy city and appeared to many. Eli suomeksi karkea hätäinen käännös olisi näin, että haudat avautuivat ja monta pyhien ruumista, jotka nukkuivat, nousivat ylös. Ja noustuaan haudoista hänen herättämisensä jälkeen, he menivät pyhään kaupunkiin ja näyttäytyivät monille, tai ilmestyivät monille. Ei huolta, nämä kaikki tulee kuvaukseen, nämä käännösvaihtoehdot, ette ole kiinni mun tulkinnassa tässä asiassa. Tässä on mä vertailun vuoksi otan yhden muun käännöksen tähän mukaan. Koska tämä tulkinta näistä jakeista on todella erikoinen vain tässä uudessa testamentissa, uuden maailman käännöksessä ja sekä myöskin tämmöisen Johannes Greberin käännöksessä. Hyvin samanlainen tulkinta, niin sen takia mä otan tämän Johannes Greberin käännöksen myöskin tähän. Okei, eli tässä on nyt sitten monta asiaa tapahtuu, niin mä oon nyt pilkkonut nämä kaksi jaetta sillä tavalla, että mä tarkastelen kumpaakin erikseen. Ensinnä on tämä näistä pyhistä, jotka nousivat, tai pyhien ruumista, jotka nousivat, niin tämä Nestlen alkuteksti sanoo, bodies of the saints arose. Eli nousivat tai herätettiin. Tämä alkukielen ilmaus tästä, mikä on käännetty arose sanaksi, niin se on tämmöinen kreikan verbi, kun herättää tai nostaa ylös. Egeiro. Joka tapauksessa, mitenkään tämän jakeen Johannes Greber 1937 Uuden testamentin käännöksessä. Bodies of those buried tossed upright. Eli ruumit, jotka oli haudattu,
ikään kuin nousivat yhtäkkiä pystyasentoon tai esiin pystyyn. Sitten Uuden maailman käännös 1950. Bodies of the Holy Ones thrown up, ikään kuin nousivat tai niin kuin ikään kuin heitettiin tai heittäytyivät ylös, viskautuivat ylös, on ehkä parempi käännös. Sitten 1961, Bodies of the Holy Ones raised up. Eli nyt palataan niin kuin tähän lähemmäs tätä alkutekstiä. Ja Holy Ones on taas tässä, tämä oli 1961 käännös, mutta tässä 1969 käännös, joka on ihan sama kuin tämä 1961, niin Bodies of the Holy Ones raised up, niin nyt tämä ones on sulkeissa. Ikään kuin sitä ei, tätä sanaa olisi mukana tässä. Ja niin kuin ei muuten olekaan tässä, itse asiassa nyt vasta huomasin tässä alkutekstissä. Ja tarkastan sen tuosta. And the tombs were opened and many bodies of the having asleep, falling asleep saints arose. Joo, se on niinku käännetty, toi saints on käännetty holy ones. Joo, no joka tapauksessa. Bodies of the holy ones raised up on 1984. Käännöksessä myöskin, mutta nyt, joo, ei mitään, siinä on ihan samanlainen. Ja sitten suomenkieliset käännökset, tämä viitelaitos mainitsee monta pyhien ruumista nousi ylös, eli viittaa vaan niin kuin siihen, että myös ikään kuin tullut näkyviin. Ja sama tässä 2018. Monta pyhien ruumista nousi ylös. Ja miksi tässä niin kun nyt sitten Uuden maailman käännös kääntää tämän niin kun sillä tavalla, että ikään kuin ne olisi vain niin kun ruumiita, jotka nousi ylös. Ne olisi edelleen pysynyt kuolleena, kun ne nousi sieltä haudasta. Niin perustuu justiin tähän, että ensinnäkin tämä Uuden maailman käännös 1950, niin alaviitteessä mainitsee, että ne niin kuin raised up, eli tämä 50 käännös, joka käänsi tekstin sen thrown up hyvin samalla tavalla kuin tämä Greberin 1937 käännös, niin se mainitsee alaviitteessä pelkästään tämän, että ne olisi vaan niinku noussut ylös. Se on niinku eri tavalla käännetty, mutta sama periaatetta tässä tulevissa näissä sen jälkeisissä Uuden maailman käännöksissä käytetään, että nämä ruumit olisi vaan noussut ylös. Ja kuten Vartiotronikin selittää, että ne ei saaneet mitään ylösnousemusta, vaan ne oli pelkästään niitä ruumiita, jotka maanjäristyksen takia tulivat haudoista esiin. Niin se ohjaa niin kuin tätä Uuden maailman käännöksen kääntämispolitiikkaa tässä asiassa, joka myöhemmin sitten selviää, että minkä takia he tulkitsee näin. No joka tapauksessa sitten, kun päästään tähän jakeeseen 53, tässä alkaa selviämään nyt sitten, että minkä takia ne Uuden maailman käännös tulkitsee, että nämä pyhät, jotka sieltä haudoista nousi, pysyivät kuolleena, vaikka alkuteksti ei anna semmoista käsitystä, niin,
Nestleen 1904 kreikkalainen pohjateksti kirjaimellinen käännös sanoo tästä, että having gone forth out of the tombs. Eli kun ulos tullessaan haudoista, mennessään ja tultuaan ulos haudoistaan, niin tässä on käännetty tämä, että out of the tombs, eli näistä haudoista ne ruumit tuli haudoista, taikka ihmiset, jotka haudoista. Mä luen nyt tästä vielä niin kuin tekstiyhteyden, että jokainen pysyy perillä, mitä tässä tarkoitetaan, että jakeesta 53 nyt vaikka viitelaitoksen mukaan, että viitelaitos kääntää sen näin, että ja muistohaudoilta hänen herättämisensä jälkeen lähteneitä henkilöitä meni pyhään kaupunkiin. Uuden maailman käännös nyt haluaa antaa sen vaikutelman, että näillä haudoilla olisi ollut jotain henkilöitä ja he olisivat sieltä haudoilta sitten lähteneet pyhään kaupunkiin, eli Jerusalemiin. Ne olisivat siellä hengaillut siellä haudoilla. Mutta kun tämä alkuteksti kääntää nimenomaan tämän niin, että että hänen Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen haudoista out of the tombs tuli haudoista, ei haudoilta, nämä henkilöt, jotka meni pyhän kaupunkiin. Niin tässä on se merkittävä ero. Tämä saattaa vaikuttaa pieneltä yksityiskohdalta, mutta se muuttaa tämän koko lauseen aivan toiseksi. Sen tulkinnan, jonka tässä järjestö tekee. Niin kuin huomataan, Johannes Greber jo 1937 tulkitsi tämän jakeen näin, että haudoilta. They projected from the graves. From the graves. Haudoilta. Uuden maailman käännös 1950. Jälleen haudoilta. Persons coming out from among the memorial tombs. From among the memorial tombs. Haudoilta. 1961. Jälleen haudoilta. Persons coming out from among the memorial tombs. Jälleen ne tulivat haudoilta. 1969. Nyt yllättäen tämä, joka on tässä interlineaarikäännöksessä, tämä Westcott ja Hortin kreikkalaisen pohjatekstin alapuolella oleva teksti, jonka järjestö on tehnyt, niin nyt yhtäkkiä se onkin haudoista. They having gone forth out of the memorial tombs. Nyt ne tulivatkin haudoista. Mutta sitten taas 1984 on haudoilta. Persons coming out from among the memorial tombs. Eli ne tulivat haudoilta. Ja suomeksi käännettynä, koska ne Suomesta käännetään aina, tai siis Englannista käännetään suomeksi, niin 1995 ja 2008 viitelaitos muisto haudoilta lähteneitä henkilöitä menivät pyhään kaupunkiin.
Ja samoin kääntää tämä 2013 ja 2018. Mutta nyt ne jättää tämän muistosanan pois tuosta hautojen edestä, niin kuin monet muutkin käännökset tekee. Ja jonka tota, niin, jo monet muutkin käännökset tekee, niin se kääntää sen, että haudoilta lähteneitä ihmisiä meni pyhän kaupunkiin. Joten sille jo, tai siis sillä on paljon merkitystä, lähtivätkö ne henkilöt haudoista vai haudoilta, jotka sinne pyhän kaupunkiin meni. Koska jos se oli haudoista, niin silloin ne henkilöt itse tulivat sieltä haudoista esiin. Ja sen takia ne olivat samoja henkilöitä, jotka myöskin nousivat sieltä ylös sen maanjäristyksen jälkeen. Ja jos se oli taas haudoilta, niin silloinhan oli jotain muita henkilöitä kuin ne, jotka nousivat ylös silloin tämän maanjäristyksen jälkeen. Mutta se niin kun, tässä on kaksi eri tulkintaa. Joko se on niin, että Jeesus kuoli, tuli maanjäristys ja nämä pyhät sai ylösnousemuksen, tai sitten ne vaan viskautui sieltä muistohaudoista ylös. Ja sitten nämä muut, jotka oli katselemassa niitä joskus sen jälkeen, kun Jeesus oli herätetty taas niin kuin 3 päivää myöhemmin, niin he oli katselemassa ja he lähti sieltä pois pyhään kaupunkiin, niin se muuttaa aivan totaalisesti tämän koko tulkinnan näistä kahdesta jakeesta. Mutta jos seurataan nyt tätä kirjaimellista pohjatekstiä, joka osoittaa sen, että ensinnäkin ne pyhät nousi sieltä, tämä verbi viittaa heräämiseen, on se ensisijainen merkitys, niin se olisi linjassa myöskin tämän kanssa, että ne, mikä sitten tässä jakeessa 53 sanotaan, että ne tulivat sieltä haudoista, eikä haudoilta, vaan ne tuli sieltä haudoista, haudan sisältä. Niin silloin se olisi, nämä kaksi jakeeta olisi niin kuin ihan sopusoinnus keskenään. No sit mä oon kirjoittanut tähän tämmöiset yhteenvedot, taikka mitä mä nyt tässä jo selitinkin, mutta toisaalta tämä Uuden maailman käännös käyttää tätä Johannes Greberin ideaa siitä, että nämä haudoista ylös tulleet ja haudoilta lähteneet henkilöt olisivat eri henkilöitä. Greberin idea on myös se, että maanjäristyksestä johtuen avautuneista haudoista olisi ainoastaan työtynyt esiin kuolleita ruumiita. Ja alkuteksti eivätkä mitkään muutkaan käännökset tulkitse asiaa tällä tavalla. Ainoastaan Greber, joka oli spiritisti, hänen vaimonsa oli medio, ja joka myös sai demoneilta ohjeet kääntää nämä vaikeimmat kohdat tähän Uuden testamentin käännökseen, jonka hän teki 1937, niin hän tulkitsee sen sillä tavalla ja samalla tavalla Uuden maailman käännös, joka lainaa suoraan tätä Greberin ideaa. Niin ne esittää tämän jakeen, näiden kahden jakeen merkityksen aivan eri tavalla kuin kaikki muut käännökset. Mutta mikäli on uskominen tähän alkuperäiseen tekstiin, pohjatekstiin, mistä kaikki maailman käännökset on tehty, niin alkuperäinen teksti kuitenkin osoittaa sen, että nämä henkilöt, jotka tulivat ulos haudoista, heräsivät kuolleista ja juuri he menivät pyhään kaupunkiin. Että ne olisivat olleet samoja henkilöitä. No sitten mun henkilökohtainen mielipide.
Mun mielestä tässä haksahdetaan aika pahasti tämmöiseen ihmisjärkeilyyn, että jos ajatellaan sitä, että eihän ne pyhät voineet millään saada ylösnousemusta silloin, vaikka näin alkuteksti sanookin. Ja tätä niin kuin järkeilyä tuetaan jonkun spiritistin näkemyksellä, niin kuin järjestö tässä tekee. Se on ihan samaa kuin väittäisi, että Jeesus ei pystynyt todellisuudessa kävelemään veden päällä. Että se oli jäässä se järvi. Että siinä tullaan taas niin kuin tähän, että ihmisjärkeily, mitä se saa aikaan. No sitten jos ajatellaan senkin asian tekstiyhteyttä, niin apostolit olisi ollut aika ahtaalla soutamisessaan siinä jäisessä järvessä, että se saa niinku hullunkurisia tulkintoja sitten lopukseen. Tai jos inhimillisesti järkeilisi, että Punaisen meren ylitys oli helppoa, koska ei se yltänyt kuin polveen asti se vesi, niin sitten taas tekstiyhteys niin kuin kumoaa sen, että se oli pakko olla niin kuin ihme, koska eihän ne Egyptin armeijan muut olisi hukkunut kaikki siihen polvenkorkuiseen veteen. No, huomioita, mitä tästä nyt näistä kahdesta jakeesta panin merkille, niin ensinnäkin nyt tähän tekstiin, näihin kahteen jakeeseen, Matteus 27:5-25:3, niin tähän tekstiin lisätään sulkeita, sanojen järjestystä vaihdellaan, sitä niin kuin lauseen rakennetta, että ensin alkaa näin ja sitten tulee suluissa tietty pätkä ja sitten taas se jatkuu. Mitä ei pohjatekstistä voi vetää semmoista. Sanojen järjestystä vaihdellaan, sanoja muutellaan, sanoja lisätään, alaviitteisiin lisätään selostuksia. Ja justiin tämä, niin kuin mä mainitsinkin, että lause katkaistaan, sitten esitetään toinen lause siinä niin kuin samassa, ja sen jälkeen jatketaan alkuperäistä lausetta. Niin kuin hyvä esimerkki on tämä, miten viitelaitos kääntää tämän, että ja muistohaudat avautuivat ja monta pois nukahtaneiden pyhien ruumista nousi ylös. Sitten tulee lainaus. Ja muistohaudolta hänen herättämisensä jälkeen lähteneitä henkilöitä meni pyhään kaupunkiin sulku kiinni. Ja sitten jatkuu. Ja ne tulivat monien näkyviin. Et tällä tavalla pyritään niin kuin muuttamaan sitä merkitystä myöskin niin kuin sulkeiden avulla. Sitten tässä hämärretään tämä alkuperäisen tekstin alkuperäinen tarkka merkitys muuttamalla lauseen merkitystä. Ja systemaattinen tutkimus paljastaa sekavia tapahtumia tämän uuden maailman tekstin kehityksessä. Että ensin väärennetään, sitten palataan takaisin alkuperäiseen ja sitten taas jatketaan niin kuin väärällä linjalla. Ja näistä tulee linkit sitten. Kaikki saa tarkastella näitä lähteitä ihan itse. Jos on jonkun asian ymmärtänyt aivan väärin, niin toivon, että siitä laitetaan mulle sitten kommenttia taikka sähköpostiin uusiluomalahtis.com. uusiluomalahtis@gmail.com, niin jotakin mainintaa, niin jos on jotain aivan väärin ymmärtänyt.